Noin. Leikki alkakoon. Leikin nimi on Kätsä A. Olipa huono heitto. Joo, emme tonne kyllä. Näin näkee, kato, vaaleet paineet kamerakuvaa. Ne heitotkaan onnistu. Tossa olisi joku kaveri, kokeillaan siihen. Katsotaan mitä, onko meidän leikillä onnellinen loppu vai vaan mukava loppu. Riippuu varmaan keneltä kysyä. Kätsä ruokakaala, niin mä luulen, että tässä niinku toinen on tyytyväisempi. Arvaatte varmaan kumpi. Noin. Tää on pieni. Tästä leikistä ei tullut mikään hirveän niinku kiva leikki, mutta tästä tuli tämmönen. Syö lisää ja tulee uudestaan myöhemmin leikki.